Unettomuus on hirveä vaiva silloin, kun se jotakin vaivaa. 80-luvun alkupuolella niin mullekin sanoi jotkut, että Markku, lopeta toi haihattelu ja lopeta toi unien tutkimus ja ala tekee jotain järkevää. Mutta kyllä mä oon sitä jatkanut koko ajan ja nyt se alkaa kantaa hedelmää. Aletaan ymmärtää, että se on todella tärkeää. Miksi perustettiin erillinen unen fokus? Niin se on just se, että kun unilääketiede ei kuulu mihinkään yksittäiseen erikoisalaan. Se ei ole pelkästään psykiatriaa, se ei ole keuhkosairauksia, se ei ole sisätautia, se ei ole kardiologiaa. Niin se olisi ollut ehkä vaikea istuttaa johonkin tämmöisen toisen erikoisalan sisälle. Unen fokuksessa me hoidetaan yhtä lailla siis unettomuutta kuin uniapnea, kuin unihäiriöitä ynnä muuta. Ja samalla ihmisellä voi olla samanaikaisesti näitä monia. Ja totta kai potilas siitä hyötyy, että hänet tulee hoidettua kokonaisuutena eikä pirstota palasia. Ilman riittävää ja riittävää valaistustunta, niin ihminen yksinkertaisesti ei elä eikä pysty toimimaan. Se on ihan välttämätöntä. Vanha nyrkkisääntö on se, että hyvä omatunto on paras tyynyn alus. Koskaan ei tulisi käydä nukkumaan huolien kanssa, jos on huolia, niin pidetään huolihetki, rentoudutaan, puretaan ja kirjoitetaan päiväkirjaan, puhutaan joku toisen kanssa. Ja jos on joskus stressiä, asiat pyörii päässä, niin silloin mä otan joku kirjan ja luen kirjaa. Tai joskus sitten saatan yksinkertaisesti pelata jotain pasianssia tai jotakin muuta. Käyn nukkumaan sitten, kun kirja ei pysy enää käsissä. Eli mä en todellakaan yritä koskaan nukahtaa väkisin. Elämän paras päätös, niin kyllä mä sanon, että yksi hyvä päätös oli se, että mä päätin lähteä Ranskaan opiskelemaan lääketiedettä. Ja syy, että mä lähdin Ranskaan, oli se, että mä en ollut ikinä opiskellut Ranskaa. Eli mä ajattelin, että nyt pitää ottaa sellainen haaste, että lähtee semmoiseen maahan, minkä kielestä ei ymmärrä yhtään mitään. Ja sitten lähdettiin Ranskaan.